Bird Alert on ainutlaatuinen tuote, jolla on useita ainutlaatuisia myyntivaltteja, joita voidaan korostaa myyntiprosessissa. Bird Alert on IoT-tuote, esineiden internet. Se on varustettu ohjelmistolla, sensoreilla ja muilla teknologioilla, jotka mahdollistavat sen yhdistämisen ja tiedonvaihdon muiden laitteiden ja järjestelmien kanssa internetin kautta. Tämä tarkoittaa myös, että Wild Detect voi jatkuvasti kehittää ja laajentaa Bird Alertin äänikirjastoa ja tarjota tukea jakelijoille, jos jokin ei toimi odotetusti, olipa ongelma sitten luontoon, lintuihin tai teknologiaan liittyvä. Etävalvonta ja ohjaus, internetyhteys ja siihen liittyvä verkkosovellus mahdollistavat käyttäjille Bird Alertin etävalvonnan ja ohjauksen. Vaikka ei olisikaan paikan päällä, asiakkaat voivat tarkastella raportteja tai yhdistää laitteita nähdäkseen, miten linnut reagoivat Bird Alertiin. Älykäs sopeutuminen. Bird Alert on älykäs karkotusjärjestelmä, joka mukautuu ympäristönsä ajan myötä. Muut äänipohjaiset järjestelmät eivät välttämättä omaa tätä mukautumiskykyä. Bird Alertin mukautuvuus vähentää merkittävästi riskiä, että linnut tottuvat ääniin. Esimerkiksi jos lintupaine on korkea, järjestelmä vähitellen alentaa herkkyyttä, jotta se ei pelästytä jatkuvasti. Kun Bird Alert siirretään, se tarvitsee aikaa sopeutuakseen uuteen ympäristöön. Helppokäyttöinen. Bird Alert on erittäin käyttäjäystävällinen. Asennus on yksinkertainen ja useimmissa tapauksissa se on heti käyttövalmis. Tarvittavan tuen määrä jakelijalta vaihtelee. Jos asiakas tuntee teknologian ja tietää hieman linnuista, tarvitaan vain vähäistä apua. Toisaalta liian vähäinen tuki tai vuoropuhelun puute lintujen ongelmien ratkaisemisesta voi johtaa turhautumiseen ja pahimmassa tapauksessa luottamuksen menettämiseen Bird Alert-järjestelmään. Erittäin inhimillinen menetelmä. Bird Alert käyttää lintujen omia hätähuutoja, mikä tekee siitä inhimillisen tavan karkottaa ne. Monilla markkinoilla, mukaan lukien suuret osat Saksasta, Bird Alert on virallisesti tunnustettu inhimilliseksi, kestäväksi ja lailliseksi lintujen karkotusmenetelmäksi.